Blacklist pitää yllä Suomen nopeiten kiihtyvien katoautojen top 10 listaa. Sarjassa seurataan osallistujien valmistautumista seuraavaan Blacklist-kauteen sekä tutustutaan harrastuksen ympärille liittyvään toimintaan. Blacklist pitää yllä Suomen nopeiten kiihtyvien katoautojen top 10 listaa. Listalle pääsee vain haastamalla ja voittamalla listalla edellä olevan auton. Koska kyseessä on todellisten katoautojen lista, kisoja ajetaan pääsääntöisesti katuolosuhteissa eli liimaamattomilla radoilla, tosin muutamia poikkeuksia lukuun ottamatta. Kisavilla autoilla pitää tarvittaessa pystyä ajamaan myös kadulla. Muita sääntöjä kisavilla autoilla ei juurikaan ole. Häviämällä haasteen tai haasteeseen vastaamatta jättäminen pudottaa aina automaattisesti yhden sijan. Jokaisella kuskilla on mahdollisuus kipata yksi kisakauden aikana, jos perusteet siihen ovat riittävät, esimerkiksi moottoririkko. Kahden peräkkäisen kisan väliin jättämisestä putoaa listalla automaattisesti yhden sijan alaspäin. Ja listalta putoaa automaattisesti kokonaan pois kolmen peräkkäisen haasteeseen kieltäytymisen jälkeen. Blacklistan häntä, eli numero 10, on sellainen henkilö, kenen pitää osallistua kaikkiin kisoihin, jos paikalle on ilmoittautunut haastaja. Ja jos hän ei ole paikalla, kymppisiä vapautuu haastajille. Lista on aina auto- ja kuskikohtainen, eli samalla autolla ei voi blacklistiin osallistua useampi kuski, eikä sijoitusta voi puolustaa eri autolla kesken ajokauden. Sama juttu, jos kalusto vaihtuu, listalta on automaattisesti ulkona, ja kipuaminen listalle pitää aloittaa alusta. Tällä hetkellä Blacklist näyttää tältä. Siellä 10, eli portinvartijana, on Ade keltaisella Vegalla. Siellä 9, Mr. Soini Rambo Ramblerilla. Siellä 8, Mr. Hermonen Jeppu Valiantilla. Siellä 7, Mr. Rantakari Tunneli Dusterilla. Siellä 6, Mr. Forsman Sevetellä. Siellä 5, Mr. Paukkuri Vihreällä Dusterilla. Siellä 4, Mr. Sinisalo, hopee oranssi Tamaro. Siellä 3, Mr. Sarapuu, Audi S4 Farkulla. Siellä 2, Mr. Uskali, Blacklist Buikilla. Siellä 1, Mr. Hakulinen, alias Holo, Armalla Nova. Idea Blacklist-sarjasta lähti itämään jo toistakymmentä vuotta sitten, kun tuli vierailtua lentokentällä järjestetyissä katuautokisoissa, joissa on aina ollut paljon yleisöä ja osallistujia paikalla. Ja samaan aikaan virallisissa kisoissa käydessä näki, että kato on käynyt niin kisajissa kuin katsojamäärissäkin. Ja ainakin striittipuolella luokissa oli hirveätä vääntöä autoihin koskevissa säännöissä ja yleisestikin siitä, että mikä on oikean katuauton määritelmä. Kaikkien varmasti tietää, että tämän lisäksi laittomia katuautokisoja on ajettu vuosien saatossa eri puolilla Suomea. Ja vähän yli 10 vuotta sitten, todennäköisesti rikos on jo vanhentunut, junalati erään Oden kanssa uutta katukisaa pystyy pääkaupunkiseudullekin. Mä yritin jopa tästä aiheesta aloittaa silloin Topic ja Overdriven foorumilla, mutta ylläpitäjät kielsivät kirjoittamasta laittomuuksia. Joten heitin sitten omasta mielestä hauskan kiertoilmaisun kisoille ja aloin puhumaan syksyn tullessa sienestyksestä. No tää sienestys saa jengi hyvin mukaan ja alkuaikoina viivalla olikin yllättävän paljon kuskeja ja autoja. Ja osa niistä autoista oli tosi nopeitakin. Ja olihan sitten joidenkin mielestä jännää pelätä samaan aikaan virkavallan paikalle tulemista, kun kisattiin. Mutta kun homma alkoi menemään siihen suuntaan, että suurin osa illasta meni vain siihen kissahirleekkiin poliisien kanssa, niin itse kisääminen jäi hyvin vähäiseksi. Ja pahimmillaan jopa siihen, ettei kisoja tuomenta. Niinpä homma tyrehtyy pikkuhiljaa hyvinkin pieneksi. Näitä asioita mielessäni pyöritellessä mietin, että kuinka saisin laittomat katukisaajat, lentokenttäkisat ja sääntöverkkoihin sotkeutuneet kisaajat yhdistettyä. Jolloin omassa päässäni loksahtivat palaset kohdalleen ja aloin suunnittelemaan Blacklist-sarjan raameja.
matkalla Orimattilaan, missä asuu Rantakari Tomi. Rantakari Tomihan on Blacklistalla siellä numero 7. Autona Tomilla on sininen Dusteri, mikä on ymmärtääkseni pikkulohkolla ja viinalla käyvä kiukkunen kapistus. Et ihan mielenkiintoista nähdä, millaiset tilukset kaverilla on siellä. Ja toivottavasti me saadaan vähän lisää infoa autosta ja ehkä Tomi kertoo vähän itsestänsäkin meille siinä samalla. No niin, morjes, morjes. Morjes. Terve, terve. No niin, tervetuloa. Kiitos, kiitos. Perke, sullahan täällä hienot. Hienot tilat. No. Mä oon Tomi Rantakari. Orimattilasta, Lahdesta kotoisin alun perin. 40 vuotta, huomenna 41. Mä ostin tän Dusterin 17 vuotta sitten ja se oli ihan melko vakio laite silloin ja sitähän piti ruveta heti virittämään 318 konetta ja mutta aika pian hommasin sitten projektiksi 360 koneen siihen. Rakensin ihan kokonaan uuden koneen ja auto tuli siinä rakennettu oikeastaan kokonaan uusiksi. Se oli 2-3 vuotta telakalla ja tuli sitten uudelleen maalattuna ja uudella alustalla ja uudella tekniikalla ihan ajoon vuonna 2005. Kävin silloin sitä koittamassa Alastarossa ekan kerran, niin 12.7 oli siihen aikaan kulki ja sitten on viritetty joka talvi vähän lisää, että sitä 360 viritettiin vähän eteenpäin ja sitten tehtiin jo stroke alakertaa ja sitten hommattiin alumiinikansia ja sitten meni strokerikin myyntiin. Kaikki koneet on myyty, yhtään ei ole mennyt rikki. Ja tämä on nyt tehty sitten tuollaisen X-lohkon pohjalle tämä moottori, että se on sellainen vanhempi kisalohko, betonoitu ja strokkiakselia siihenkin. Ja kannet on tuommoiset Edelbrockin valuun pohjautuvat Indin versiot, missä on vähän koneistettu toiseen tapaa työntötankoja vähän sivuun, että on pikkasen enempi tilaa kanavassa. Mutta periaatteessa aika miedot kannat, että siinä on sitten viimeiset 150 heppaa tehty omalla käsityöllä, että niin. Puristuksia siinä on 12.6 ja se on sinänsä vielä melko vähän tällaiselle viinamotille, mikä on kumminkin aika tiukalla nokalla ja näin, mutta ideana on semmoinen ollut pitää se hyvänä katuajettavana koko ajan, että justiin puristukset on yksi asia, että ei ole liikaa puristuksia, että pysyy lämmöt kurissa ja niin päin pois. Ja nokka siinä on ihan laahuri samasta syystä, että pysyy hyvin katuajettavuus siinä. Että jos laitetaan rajua rullanokkaa, niin jousipaineita on sitten niin paljon ja kamat kuluu sitä tahtia, että ei oikein mitään järkeä ajaa semmoisia määriä kuin minäkin itse nyt ajan. Tuollainen on huoleton, että sillä voi laskea menemään niin paljon kuin haluaa ja niin ei tarvitse pelätä, että motti kuluu ja niin päin pois. Tämä ei ole nyt viime kesänäkään trailerin päällä käynyt ollenkaan, että mä oon ajanut kaikki reissut ja kisareissut sun muut, että kilometrei tuli joku 1800 nyt viime kesänä, kun se oli vaan puoli kesää ajossa, mutta Alastarossa tuli tästä käytyä Kiikalassa, Räyskälässä. Sitten kaikki ruisingit sun muut vielä päälle, niin sillä pystyy ajaa ihan matkaa, että ei ole mitään ongelmaa, että pitää matka vauhin vaan siinä, ettei nyt ihan sataa ajaa, että tuollaista 90, niin ei nouse mitkään lämmöt liikaa ja muuta. Onko sulla aikaisemmin ollut niinku piinamoottori? Ei, kyllä tää on nyt ensimmäinen sitä lajia. Joo. Mites se niinku... Oletko sen kannattaja tästä eteenpäin? Onko se niinku... No, kyllä se siinä vaiheessa, kun viritysaste menee sen verran korkeaksi, että ei normaali pensalla pysty enää ajamaan, niin kyllä se on paljon halvempaa ajaa tuolla kuin rasepensalla, että niin siinä mielessä. Joo.
Mitä siinä on niinku sit periaatteessa huonoa sitten niinku se? No, kyllähän se tyhjä käynti esimerkiksi on vähän heikompaa tällaisella rajusti viritetyllä etenkin ja tota, se käynnistyvyys ja tämmöisiä omat juttunsa siinä on. Joo, kyllä. Ja tää on ihan sun itse tekemä koko motti. Joo. Alus loppuun. Joo. Kyllä. Kyllä. Ootko penkissä käynyt sen kanssa? Kyllä joo, käytiin silloin kun se valmistui, niin 642 heppaa siitä irtos. Joo, millä kierroksilla? Miten jäänyt? Se oli 6600. Joo. Mites vääntö? Vääntö oli joku 760 ja rapiat. Joo. No, eka vierailu tällä uudella moottorilla oli nyt tuolla Alastarossa, Ford Nationalissa viime kesänä ja paras aika nyt ja tämänhetkinen ennätys 10.41 tuli siellä ja 208.8 loppunopeutta. Mites tuossa Blacklist-hommissa, niin tämän tulevan kauden niin suunnitelmat ja kuviot, niin onko tarkoitus, sä oot nyt seiskana listalla. Joo. Onko vakaa uskomus nousta ylöspäin vai alaspäin? Kyllähän sitä ylöspäin yritetään, että niin ainakin viime vuoden kalustossa uskon, että olisi voinut olla mahdollista, jos olisi kerennyt ajamaan enemmän, niin päästäkin ylemmäksi, mutta niin ensi vuosihan on taas täys kysymysmerkki, että mitä vehkeitä on ja minkälaisessa iskussa ne on, että niin kyllä ylöspäin tietysti yritetään. Joo. Tämä auto nyt ei ole tässä hirveästi jalostu talven aikana, ettei ole varmaan aikaa paljon paneutua, että mä virittelen sitten kun muut ajaa, että se on kesäaikaa varmaan sitten tehtävä. Joo. Päivityksiä. Joo. Mites muuten tämä auto, niin kuin, onko tämä niinku 70 vai 71? Mikä? 70. 70, joo. Kyllä. Sulla on, onko sun kaaja tässä sisällä? Ei. Ei ole. Joo, meinaat sä niinku... No en mä oo tähän niin meinannut laittaa rakentaa, että tää on aika vielä silleen originaali kopalta, että siinä on jonkun verran muutoksia tuolla takapäässä, siellä on pyöränkotelut levitetty ja jouset siirretty taaksepäin ja sitten on rungot yhdistetty ja näin, mutta että se on niin kuin, tämä konehuonekin on aika tällainen vakio vielä pelleitä ja samoin toi sisusta, ettei siinä ole mitään sillä lailla kajottu ja en meinannut tätä ruveta sillä lailla kilpuriksi tekee, että nyt sitten jos tämän kaaret laittaa näin, niin tämä on nytkin aika painava, kun ei ole silleen hirveästi kevennetty, niin sitten pitäisi ruveta silppuumaan enemmänkin. Siinä on 727 automaattilaatikko manuaalikoneistolla, 5500 turbiini, Strangen S60 perä spoolilla ja 40 välityksellä ja rasevetareilla. Kromimoolykartaani on siinä välissä ja isot ristikot ja alusta on siellä on takana Caltraxit ja Monoliifit, säädettävät iskarit, edessä 10-90 iskarit ja putkitukivartta ja tämmöstä. Takana on Hoosierin rättisliksit ja 14,5 tuumaa, 28 korkeet on noi takarenkaat. Edessä on ihan normaalit katurenkaat. Mikäs tämä on tämä Pro Street KY? No joo, mulla on tämä harrastus tässä näin pikkuhiljaa ajautunut siihen pisteeseen, että siitä on tullut työ. Että nyt vuosi sitten pistin firman pystyyn ja tässä näitä moottori- ja kansihommia tehdään, kannenporttausta ja moottorin rakentamista ja tällaista. Joo. Onko siihen nyt se niin päätyä? Kyllä. Joo. No, se on hyvä homma. No mutta joo, eiköhän tämä haastattelu ollut tässä näin, että hieno homma, että päästiin käymään tällaisella tallilla ja päästiin haastattelemaan sua näinkin. Kiva, kun kävi. Hyvin. Joo, ei mitään, niin nähdään kesällä radalla. Okay. Hyvä. No niin, moi. Morjens. Ei Suomessa vissiin kukaan Jägermeisteri enempää juokse minä.